Täällä maistellaan jätskiauton klassikoita. Meillä on kuningatar vene nyt vuorossa. Todellinen klassikko. Näitä mä oon syönyt ihan pienestä pitää. Lempeä. Tällainen marjaiso, hyvä suklaa. Ja seuraava jäätelö. Tää on hedelmämehuja kierre. Tältä mä odotan paljon, mä oon iso mehujäiden ystävä. Ja tässä on appelsiinia, ananasta, mansikkaa ja sitruuna. Yksi testi, mikä on pakko vetää näille mehujäiden. On kyllä herkullinen. Raikas. Ananas on aika vahva. Vahva ananas kyllä. Sitruuna myös maistuu. Tosi tämmönen kesäinen. Kuumaan kesäpäivään tää on ihan täydellinen. Seuraavaksi meillä on Maito Sandwich. Tälle mulla on nyt kovat odotukset. Tää on todella hyvä. Tähän asti sitä paras. Todellakin tää on sopivan pehmeä. What a Maito. So nice. Sandwich-linjalla jatketaan klassinen vanilja. Ei voi olla klassisempaa jäätelöä kuin tää. Tää on tosi hyvä vanilja. Tää on mun yksi suosikkeja tää sandwich. Toimii. Toimii aina. Ja jätskiauton klassikko, mustikkatuutti. Mustikkanmakuista kermajäätelöä ja mustikkahilloa. Mun lempimarja. Tää mustikkatuutti on muuten laktoositon ja gluteeniton. Maistetaanpa tätä. Mustikkahillo, uskomaton. Tässä on kyllä ihan tosi hyvä mustikka. Paras mustikkahillo oikeastaan, mitä jätskissä voi olla. Mutta mikä oli sun lemppari näistä klassikoista? Mun lemppari oli kyllä ehdottomasti tää. Ja toiseksi varmaan tää. Kyllä mä sanoisin, että toi mustikka oli se mun oma lemppari. Mustikkahillo siinä oli vaan yksinkertaisesti niin hyvä. Se oli kyllä tosi hyvä ja aidon makuinen.